Yksikään näistä mestareista ei tehnyt 100-prosenttisesti nerokasta maalausta. Jos he eivät epäonnistuneet leuassa tai polvessa, niin sitten silmäluomissa. Useimmat epäonnistuvat käsissä. Aina samalla tragikoomisella tavalla epäonnistuneet kädet. Ja kaiken kaikkiaan aina pelkkä etupuoli ilman selkäpuolta. Pelkkä valhe ja tekopyhyys ilman koko todellisuutta ja totuutta. Surkea on tämä taide. Surkea on.